liittykö tuuhun. No niin, teitä on 1, 2, 3, 4, 5 ja vielä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tarvitaan tasajakoa. Mun mielestä aika tasa, kun meillä on kuitenkin tommonen tää. Meillä on kuitenkin yksi respa jokaisella, niin ei. Niin toi... Sit vielä vapaaehtoisia tai sit mä rupeen mielivaltaisen diktatorisesti täältä siirtää. Mä menen puolustaa. Jaha, sit tuli sieltä vahvistuksia. Muutamia vielä. Yes. Yes. Tuoks Johannes tulee. Hyvä. Paljon meitä nyt on? 10 teitä on. Pari vielä, 2 vielä. Täältä tulla. 1 ja vielä 1. Entte. Sitten lähtee arvonta. Oikein vai vasen? Oikein. Oikein huudettu. Lauri sanoiko numero? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mihin mä jäin? Tuohon johonkin. Jäntti tulee, no niin, hyvä. Yes. Nämä jaot ja hyökkääjät laittakoon hihanauhat. Ja puolustajien on saatava keltainen lippu tonne tukikohtaan pystyy. Siellä on varmaan punainen sen jälkeen kun me mennään sinne. Ja nyt on aikaa 4 minuuttia. Korjaa puolustajilla ja